No niin, taas oli sitten yksi turnaus takana. NTK C94 pojat kävi lauantaina pelailemassa tuolla Maskussa seuraavat 2 peliä. Ensimmäisenä vastassa Karhut, toisena oli TPS Musta. Periaatteessa ihan uusi tuttavuus, ei ollut kyllä Tepsiä vastaan pahemmin pelailtu, edes viime kaudella ei ollut varmaan kohdattu kertaakaan. No en ole ihan varma. Mutta joka tapauksessa Karhujen peli oli mitä oli. Ihan samanlainen kuin kaikki muukin aikaisemmat, eli turpaahan siitä tuli. No ei nyt mitään hirveitä lukemia, 8-2 se hävittiin. Ne on aina semmoiset, että Karhut hyökkää ja me puolustetaan. Se on hyvää puolustusharjoittelemista meille. Ei me pystytä vastaamaan edes lähelle sitä materiaalia, mitä Karhuilla on. Tosin oli siinä muutama yllättävä kohta, että Karhujen pakit oli kyllä vähän kuutamolla silloin tällöin. Ei koko peliä missään nimessä, mutta semmosia yllättävän ja hyviä paikkoja saatiin aikaisemmin. Jopa painetta Karhujen päätyy ja se on kyllä harvinaista. Ja se tosiaan 8-2 päättyi se peli ja toiseen peliin sitten ladattiin jo vähän enemmän energiaa ja todettiin, että tästä haetaan pistetä kotiin. Tepsi oli Maskun voittanut aamulla, olisiko 6-4 tai jotain tällaista ollut se tulos. Ja se ei kyllä hämännyt porukkaa. Ei me lähdetty miettimään sitä, että mitä se, koska ne erot on niin lopulta pieniä ja tiedetään, että Masku ollaan ainakin kerran joskus voitettu, niin tiedetään, että silläkin joukkueella aina heilahtelee välillä. Ja Masku on ollut kyllä, tai Tepsi on ollut kyllä Maskulle semmonen akilleen kantapää, että ne ei ole siitä paljon pärjännyt. Joten me lähdettiin pelaamaan ihan omaa peliä ja puolustettiin ja sitten hyökättiin vastaan, kun tilaisuus tuli. Ja peli alkoi ja mun hämmästykseksi mulla oli aika hyvä fiilis siitä pelistä heti alkuun, että Tepsi ei missään nimessä näyttänyt hirvittävän pahalta. Tai semmoiselta kovalta jengiltä, että hei nyt pitää pelata ihan täpöt, että tästä voitetaan. Että se näyttää aika semmoiselta niin tasaiselta ja me hallittiinkin peliä osittain ainakin ekassa erässä ja tehtiin eka maali myöskin. Ja no se ei kauan kestänyt. Tehtiin se ainut virhe, mikä viisikkopelissä nyt tehtiin koko pelin aikana. Kaveri pisti maalin takaa syötön maalin eteen ja siitä suoraan syötöstä maaliin. Siitä tekee kuka tahansa maalin semmoisesta paikasta. Eli siitä jätti pakki tolpan tyhjäksi. Pieni ajatus katkosi ja pallo oli maalissa, peli 1-1. Se olikin sitten ainoa virhe, mitä pakit teki. Nimittäin me hallittiin sitä peliä kyllä ihan hyvinkin. Että Tepsi pääsi hyökkäämään, mutta ei sillä ollut mitään saumaa missään vaiheessa oikeasti. Mitään hirvittävän vaarallista hyökkäystä ei kyllä nähty. Vetoja tuli kaikki veskahyppysiin, varmoja koppeja ja siitä sitten vaan vastaan ja paikkoja oli vaikka mihin että siellä teki molemmat ketjut teki hyvin duunia, molemmat ketjut sai paikkoja, molemmat ketjut sai painetta ylös ja puolustettiin hyvin, niin kuin oltiin sovittu, että oma pää hoidetaan ensin ja sen jälkeen vasta lähdetään katselemaan, että saadaanko maaleja ja koko pelin ajan niin Tepsi oli kyllä ihan hampaaton meitä vastaan. Ei siitä oikein. Et me annettiin 2 maalia Peli päättyi 5-2 ja 2 maalia annettiin käytännössä ilmatteeksi, kun aluksi sössittiin se tolppaveto, eli maalin takaa tolppa jätetään tyhjäksi, niin siitä tekee kuka tahansa maalin. Sitten meidän 2 jäähyä putkea ja toisessa jäähyssä TPS siitä rankasi. Ja se oli vaihtovirhe. Ihan vaan, kun oli pientä kierrätystä siellä niin pelaajissa, niin sitten kun alivoimalla just toi alivoima päättyi, niin oli vähän epäselvää, kuka menee kentälle. Piti nopeasti vaihtaa yhtäkkiä 6 jätkää kentälle. No joo, semmoista sattuu ja siitä Tepsi sitten rokotti toisen kerran. Eli käytännössä myös sekin pikkuinen semmoinen lahjamaali, että se oli ihan kaksi turhaa jäähyä putkeen. Ja siitä kaverista rokottaa. Mut se oli niinku ainoat maalit, mitä Tepsi sai aikaisemmin. Tehtiin koko ajan painetta, koko ajan syöttelyä, hienoa syöttökuvia yläkerrassa ja palloa reppuu 5-2. Mä olin hyvin positiivisesti yllättynyt yleensäkin meidän panoksesta, koska ei voi sanoa, että meillä oli hurmos päällä. Nyt mennään ja voitetaan. Ei, kyllä meillä oli pikemminkin paniikki päällä. Hei, me johdetaan peliä, saadaan me pidettyä tää. Että hei, nyt kaikki pelaa. Semmoinen hirveä hermoilu oli koko ajan päällä. Niin, ei meidän lataus ollut mikään semmoinen niin 100% edes. Silti Tepsi hävisi.
vaan kävi. Mutta ihan semmoinen fiilis on, että ihan samoin ei kyllä Tepsi tuu toista pelaa meitä vastaan. Se oli, mä uskoisin, että asenne on kyllä kaverilla seuraavaksi kohdallaan, kun pelataan uudemman kerran tällä kaudella tässä alkusarjan peleissä vastakkain. Mut suuri kiitos, lämmin kiitos kaikille paikalla olijoille, varsinkin omille pelaajille. Meillä oli yksi uusi pelaaja, 2 vuotta nuorempi 96 Sälli, joka pelasi ihan ensimmäisen sarjaottelunsa ja no ei maalia tullut, mutta pelasi kyllä todella hyvin. Se on ihan positiivinen merkki siinäkin, että lisää uusia pelaajia, uusia kykyjä löytyy koko ajan, niin se on ihan positiivista. Mutta tämmöiset, ensi viikolla jatketaan. Nakkilassa tulee vastaan Masko ja Karhyt Reds. Siellä tulee todennäköisesti olemaan taas aika kova vääntö, ne on vähän revansseja sitten jo, että näemme silloin.